Ja tuas on kamera herällä kädessä. Voi hyvä ihme. Ja sormen poltit äsken. Ja ihan rukkasen läpi. Täällä on tämmönen vähän kuluneempi hakeruu. Tuo näyttää pahalta, mutta tuo on ihan jees. Tuo ei haittaa mitään. Se voi siellä avotilassa siilossa siirtää sitä tavaraa ihan mukavasti. Ihan voisi näitä muutamaa oikoa yrittää, mutta ei enemmältä missään nimessä. Mutta tässä on sitten olikohan se nyt tässä tuo seinän läpivinti. Seinä on aika paksu, näyttää olevan kaksi villaelementtiä pielekkäin. Tässä tai tässä. Mutta tämmöistä suurin piirtein on tämä tuonne asti ja tuossa on niin kuin näkyy, niin aika surkea. Niin. Mutta tuossa hypertermin plasmassa, kun on semmoinen, onnistuu kyllä ihan tavannin plasmalla, mutta vähän parempi on tuo talttaus asento, kun nupista kääntää. Pitää olla näinpä, kun tuolta ulkoa tullaan valloon, niin ei ole näin kohta mitään. En ole vielä perehtynyt niihin valotusasetuksiin, kun en ole. Mutta tämä on hitsattu silleen, että tuosta on esimerkiksi hitsattu nuu ja sitten sama tästä jatkuu toiselta puolelta. Että se on niinku periaatteessa 100% kiinni, mutta vuorotellen. No, siitä voin sitten talttoa pätkän poikkeen ja ottaa palaa niinku 10 sentin pätkinä suurin piirtein. Sitten vasaralla mätkää, että oliko tuo jo katkaistu. Tuolta asti. Vielä lähtenä ihan tuo, mutta mitä lyhyemmäksi katkoo, niin sitä paremmin irtoo. Eikä tuossa ennen, kun nyt opin, pääsin vauhtiin, niin ei tuossa kauan menekään. Thank you.
Hyvin on käypästä. Ei voi olla kuin onnellinen. Tässä näkyy tämä tämmönen normaalilla tavalla tehty kieri, niin se on 8 milli. Oliko se 10 tämä? Jompikumpi, mutta kuitenkin siis se on niinku suikaleista tehty, tämän korkuisesta suikaleista, kun tämä on taitaa 5 senttistä olla. Taataanpas nyt, niin ei tuu höpöjä puhuttua. Oh. Ja näin on. On se 10. Ja se on tuolta varmaan 6. Se vennyy niin paljon, että. Ohe no. Jännä juttu. En tiedä, tuo puoli on silleen ja tuo on karkeeta. Olisiko sen pitänyt panna toisinpäin? Pitähän siitä sitten siljää. Mut hyvin kävi tuo, ei oo mitään ongelmaa. Pitää hitsata silleen kiinni, että tämä rahela jäisi tähän taakse. Kun tämähän työntää tuonne päin sitä haketta. Taas pitää tuon valon kanssa olla näin. Tämä työntää tuonne päin, niin tämä epäsiisti jäisi tähän juureen. Joo. Sillä lailla. Ilta on jo, ilta on. Ja tuli romun hakija. Aikoo ammentaa tuon laatikon tuosta tyhjäksi. Noin. Aritermin palopia 400 lähtee siinä. Hei hei Aritermi. Täs painoakin aika lailla 400. Kilo per kilo. Näkyy varovasti tekevän, että ei tipu mua. Tyhjä taitaa olla tuo loukka. Juu, siinäpä oli se päätä. Tuossa on aamu. Ja 6 on kello, minä oon jo tulossa pois tuolta työmaalta. Kävin riuhtumassa irti tämä ruuvi on tuon pitkän kaveri. Tuo on siis siiloruuvi ja tämä nostaa sitten sieltä lattiarajasta niin kuin vähän ylemmäksi. Tähän kohtaan se tyrkkee tuo pitkä ruuvi. Yllätyy, miten hyvä on tämä tieltä. Ei, minä luulin, että joudun panemaan kokonaan uuden tämän. Mut ei tarvii kuin tästä kohin leikata tämä huono pois. Tämä väli. Niin jääpä tuota varalle vielä tuota lehteä tuo.
Se ei paljon huonompi kestä tämä olla niinku suhteessa, kun tuon pitkän ruuvin tuoma hake, ne pyörii yhtä aikaa, niin tämän pitää kerätä viidessä pois. Tämä pyörii vähän nopeammin kyllä, siitä syystä, että se ei tiedä tulppuutta. Ja kaiken lisäksi, kun se nostaa. Joo. Ihan hyvä, että ei ollut tuo huonompi. No ainut paska, olit siellä laakeri ollut jumissa jo ties miten pitkään. Se on pyörinyt ollenkaan, niin se on pyörinyt tässä. Eli niinku... Se on tämmönen sitten tämä. Tämä on vähän hankala tappaa nyt. En tiedä mitä tiedä. Perkele, me en noin kamerasta loppuun virta, kun ei muista laturista tuossa. Eilen jo opin tätä hommaa, niin nyt lähti jo vielä nätiimmin pois tuo. Vanha lehti tuossa ei toki ollut pitkälti, mutta onni onnettomuudessa. Tämä on tasan 1,50 m pitkä ja kärkiväli sorvissa on justiinsa 1,50 m. Minä aina ajattelin, että tuo sorvi on joka asiaan liian lyhyt, mutta en minä pitempäänkään tänne halua oikeastaan. Nyt se riittää kerrankin. Eli minä hitsoon tämän. Tämä on 2 milliä, tuolta vähän ylikin 2 millin kulunut tuolta. Minä täätän tämän ja käytän sorvissa. Tuosta suopi kiinni. Nui. Hyvä juttu. Ei ku hitsoamaan, mutta nyt pitää panna kamerat nimittäin laturiin. Nyt sitä on siihen räveiksytty niinku yksi kerros. Ja nää aina hitsoon niinku tälleen vaikka 3-4 saamoa näin palaako, ja sitten minä hitsoon vastapuolelle tai vaikka 3 kohtaan ja niitä sitten niinku laajennan niin kauan, että ne tulloo yhteen. Ei tule yhdelle puolelle niin paljon sitä kerralla sitä kuumuutta ja liian kuumaksi se männöökin, ei se ole hyvä hitsata ennen. Ja taas jos ympyräähän olisi hyvä hitsata, mutta no olisihan mulla tuo pyöriti ollut, siinä olisi voinutkin kyllä hitsata ympyrää. Mutta ei se nyt yhtä tuossa olisi jouduttanut tuota hommaa. Mutta jos tälleen pöydällä ympyrää hitsoo, niin hiasta hommaa on, kun sitä pyöritellä siinä. Oikeastaan tosi sujuvasti mennään tuolleen, kun pitkittäin tekee. Mutta on siinä ja siinä, että riittääkö. Nyt se näet tätä 61 ja vähän reilua 61 on tuo. Että voi olla, että ei lähde ihan puhtaaksi silleksi, mutta ei haittaa mitään. Kun ne on aina ne laakerit jumissa, niin kuin tuossa toisessakin. Niin mulla on itse asiassa ollut mietinnässä semmonen juttu, että jos tämä lähtisi silleeksi sorvissa, niin sitten ajaisi uria tähän. Silleen, että se pinta-ala puolittuisi suurin piirtein siinä, mitä on laakerin sisällä. Ja sitten kun valisi vaseliinia sen asennusrasvat väliin, niin jäisi niihin uriin sitä rasvoa. Vähän niin kuin varastoon sinne, että jos ajatellaan, että tuokin poksahtaa tuossa vaikka puolen vuoden päästä jo kumminkin uudelleen tuo laakeri, niin olisiko se vielä irti? Kun joka kerta se on niin, että rälläkällä ajetaan koolihalakin ja kappales koko systeemi. Tuohon yksi vaihtoehto olisi niin kuin laittaa tuo. Olen laittanutkin yhteen ruuviin tuolla niin kuin kartioholokilla tuon laippalaakerin siihen, mutta kun se kasvaa se koko siinä iso pykälle isommaksi sitten, vai onko jopa 2 pykälle isommaksi, niin se joka kohta ei mahu. Ja sitten toiseksi kun noita männynyt laakereita ihan niin kuin saippua suurin piirtein, niin se on kalliimpi se, vieläkin kalliimpi se kartiolaakeri. Mutta pätevä irrotettava on kyllä, että se ei ole ikinä jumissa. Ja itse asiassa, kun tämäkin on niin kuin työntävä, tämä on alapiassa ja se roskan paljon on siellä särköisen laakeri. Niin minähän tuo yhden ruuvin tuolla muutin niin, että se on vetävä, että se on siellä yläpäässä se laakeri ja moottori. Niin, siinä ei ole sitä roskaongelmaa, niin se laakeri kestää, jos mennään yhtään pannoon rasvoa, niin varmaan vuosia siellä. Niin siellä on semmoinen kartiolaakeri, kartioholokkisysteemi. Mut tuo nyt panna ennallaan kanssa. Pitää panna sorviin.
uusi näyttö tuolla ylhäällä. Nosturi ottaa kiinni siihen. Voi vitsi, on lähelle, ettei puhunut pöydät. Pitää lähteä laittamaan sen häppi. Tää vielä tiiä mahtuu, kun se tämän kelekka liikkumaan tuolla niin takana. Onnistuu, kun osaa tämän sorvoon. En yhtään luota. Oho. Tämä päin. Opa, ei käynyt. Tuommoisia kaloja, ei ne haittaa mitään. Tuo on vähän uria tee, mutta en nyt uskaltanut isompia tehdä. Mutta kyllähän tuohon mahtuu paljon enemmän rasvaa, mitä sille, että niin kuin silleen se akseli. Ja onhan tässä näitä koloja nyt lisää, mihin laittoon vasukkoon. Mut laakerin ostossa pitää käydä, kun ei joku yksi. Ajattelin, että pitääpä jottaa semmoista kuparirasvoa tai jottaa semmoista muuten nyt osto. Mulla ei ole mitään erikoisvasukkoa. Ehkä nyt on aika osto. On mun palalla pitää käydä tässä välissä. Ei, no ei vielä, kerkiin hitsata tuo ruuville. Nyt on kuparitahno. Eihän tuo kyllä kuumu tuo ruuvin tyviin, mutta siihen minä laitan ihan kumpaankin ja tuohonkin, kun tuohon tullu rataa. Siihenkin laitan. No. Mut nyt teen vielä semmosen tempu, että tämä piarme tässä, niin tältä työntävältä puolelta, niin otan poikkeen sen. Että kyllä se nimittäin tämä hairihtiö tässä, kun se siihen tarttuu vähän kiinni tuota tavaraa, niin se sitten ruppee taas pyörittämään mukana sitä evästä siinä. Että kun nyt tämä on kuitenkin muutaman milli isompi halka sieltä kuin tämä, niin tämä nyt on vähän riskipeliä, että kerkikö tämä kulunut osa viiä sitä tavaroa, mitä tämä antaa tuolla. Minä nyt oletan, että se kerkii. Tässä nyt riippuu tuosta ruuvista, että mitenkä paljon vähemmän tuo työntää, kuin tuo jaksaa niellä. Mutta ei tähän asti ole ollut ongelmaa siinä, mutta minä en halua tehdä tästä ongelmaa jatkossa. Ei kun kohteeseen takaisin. Sen verran vielä teen, että tuun piarmeet ajoin rälläkällä pois ja tuohon piähän tuommoisen hitsasin. Siellä on monesti ollut ongelma, kun se on ehkä 45 asteen kulumassa se ruuvi. Laakeri kun särkyy tai laakeri ottaa alapesta pois, niin se valahtaa, se vuotaa se akseli sinne jonkun verran syvään alemman. Niin on ihan mahdoton tehtävä niin kuin aina suoha sitten sen verran sitä pysymään ylempänä tuossa plaakerin paikalle. Nyt minä paan kuorma liinalla. Pystyn vetämään sitä. Tai vaikka ketjutäälle pitää ottaa kanssa mukaan, että kumpi on parempi. Ihan ies johonkin kiinni. Että ihan mahdoton aina kun loppuu kädet kesken. Thank you.
Ja se toinen ruuvi lähtee hakemaan Volvolla ja sen nostan Volvolla tuonne siiloon ja tuolla on sama operaatio sitten, että se laakeri ja ratas ja ketju ja annanpas siilo perkele tuosta. Siilo katto auki. Joo, siitä lähti auki. Niin on valmiina. Saan nostaa suoraan tuonne sisään sitten. Kylläpä se tuli valmiiksi. Siellä oli pikkusen lapiohommia siilossa, mutta sitä minä en muistanutkaan, mutta sain onneksi kaivettua ojaan sinne, että se mahtui se ruuvi. Rasvarässistä loppui rasva, että pitää käydä myöhemmin, kunhan kehtoja muistoja jaksaa, niin vielä rasvoimassa lissejä, siis niin kuin niitä muita laakereita kaikkia. Ja minä sain ne uudet rasvat tuolta. Ja ottaa nippalajitelma mukaan sitten, että jos on yleensä siellä on joku nippa, mihin ei mene. Kyllä se kannattaa rassata sitten. Joo, mun pitää auto tyhjentää. Tähän pitää parsimattoja, niin kuin oli pakussakin, mulla on ne matot. Niin. Mikäköhän se taisi mittaa tuonne aurinkoon päin. Matot olla, ei kyllä on niin liukas, että ei. Se parsmatto on vierinpäin, se nupulapuoli, mikä on normaalisti siellä betonia vasten navetan lattiassa, niin se kun on ylöspäin tässä, niin on muuten hyvää. Kun siinä voi heittää vaikka mitä tavaraa, vaikka kynään laittaa sinne, niin se vaan pysyy siinä, missä urissa. Onhan tässäkin periaatteessa urat, mutta tässä on niin saatana liukkaat urat, että ei vasta sammoa siinä ole ollenkaan.